Eli jatkossa on tarkoitus, että vanhempia tai huoltajia informoidaan tästä rokotuksesta siinä viidennen luokan laajassa terveystarkastuksessa, johon huoltajat kutsutaan. Ja tämä idea tässä on, että nyt HPV-rokote muuttuu tavallaan samanlaiseksi toiminnaksi kuin neuvolarokotuksetkin. Että vanhemmat tai huoltajat on läsnä, tai ainakin yksi huoltaja on läsnä, ja silloin voidaan keskustella siitä rokotteesta ja pystytään sitä tietoa levittämään paremmin, ja sitten se vanhempi voi siinä sitten kertoa, että mitä mieltä hän on tästä rokotteesta, ja sitten voidaan yhdessä sen tytönkin kanssa keskustella siitä rokotteesta, ja siinä on terveydenhoitaja myös läsnä ja lääkäri. Et tällä saadaan se rokotustapahtuma ehkä helpommaksi, ja nämä ongelmalliset kirjalliset lähetellyt luvat, että niistä tämä tavallaan korvaa sen. Rokotus voidaan antaa tällä käynnillä tai se voidaan antaa erillisellä käynnillä. Ei sitä ole pakko sillä käynnillä antaa, jos tuntuu, että siinä on aikapulaa, mutta se rokote pitää introdusoida ja keskustella sillä käynnillä. Ja esite HPV-rokotuksesta kannattaa toimittaa sinne kotiin jo ennen tätä käyntiä. Sen muun tähän laajaan terveystarkastukseen liittyvän kaavakkeiston mukaan. Ja lisäksi rokotteesta voi tietenkin kertoa ilmaviestillä tai vanhempainillassa, niin kuin ennenkin. Ja tämän rokotusten siirtyminen sinne viidennen luokalle, niin osaltaan tämä antaa mahdollisuuden välttää niitä joukkorokotuksia, että on vain tämä rokottamistapahtuma, jossa on paljon nuoria tyttöjä ja osa sitten alkaa jännittää sitä ja myös sitä, että otatko sä tämän rokotteen, mä en ota, joksa ottaa, mä en ota. Semmoista keskustelua, niin siitä päästäisiin eroon, että tämä tavallaan siirtyisi sinne enemmänkin sitten sinne huoltajan, tytön, lääkärin ja terveydenhoitajan tapaamiseen. Osa kunnista on kuitenkin halunnut edelleen järjestää joukkorokotuksia, ei sekään ole tietenkään kielletty. Se rokotusten toteuttaminen siellä kunnissa on ja terveyskeskuksissa on ihan terveyskeskusten asia. Ja tosiaan viidennellä luokalla annetaan se ensimmäinen annos ja sitten toinen annos säilyy kuudennella luokalla. Ja tällöin ei tule ylimääräistä käyntiä sitten sen toisen annoksen takia, koska se voidaan antaa silloin kuudennen luokan tavanomaisella terveydenhoitajakäynnillä. Ja annosten välinen aika pitenee, koska on nyt näyttöä siitä, että se myös parantaa hiukan tätä vastetta. Että ei tule myöskään sellaista aikapainetta, että nyt on heti syksyllä aloitettava, että ehtii keväällä antaa sen toisen annoksen, vaan sen toisen annoksen se annetaan sitä kuudennella luokalla. Se, että jos se aika nyt menee yli vuoden, silläkään ei ole mitään oikeastaan merkitystä, kunhan ne siinä peräkkäisinä vuosina annetaan. No sitten HPV-rokotus on lapsen edun mukaista. Se on aika yksiselitteistä. Nyt on paljon näyttöä siitä tautitaakasta, mitä tämä HPV aiheuttaa, mitä papillomavirukset aiheuttaa. On näyttöä rokotteen tehosta niihin ja on näyttöä rokotteen turvallisuudesta. Ja myös HPV on hyvin yleinen infektio, niin kuin aikaisemminkin on sanottu, niin HPV syöpää aiheuttamaan kykenevän, eli semmoisen high risk, korkean riskin HPV-infektion saa meistä ainakin noin 80% elinaikana. Eli sitä on hyvin vaikea välttää. Ja näin ollen pääsääntö tietenkin on se, että vanhemmat ja lapset ja terveydenhuoltohenkilöstöt puoltaa tätä rokotetta. Mutta sitten tietysti on tilanteita, että kaikki ei ole siitä yhtä mieltä. Varmasti kaikki vanhemmat kuitenkin ajattelee lapsensa parasta ja osaan siitä, että HPV-rokotetta ei oteta, niin osaan siihen pystytään vaikuttamaan lisäämällä tietoa just tästä kokonaistautitaakasta, ei pelkästään kohdunkaulan syövistä, että niitä on joku määrä Suomessa vuosittain, vaan myös se koko esiaste määrä, joita sitten seurataan ja poistetaan kirurgisesti ja sitten nämä muut syövät. Eli se viestintä tai se tiedottaminen ja kertominen tästä rokotteesta on ehkä kaikkein tärkein. Eli ennen jo sitä tarkastusta on tärkeää tiedottaa rokotuksesta ja joissain tapauksissa kannattaa kehottaa näitä vanhempia jo etukäteen esimerkiksi filmaviestillä tulemaan siihen terveystarkastukseen keskustelemaan rokotuksesta lääkärin ja terveydenhoitajan kanssa. Että heillä on mahdollisuus kysyä oikeasti, jos heitä huolettaa joku tähän rokotteeseen liittyvä asia. Ja voi laittaa
tämän materiaalin mukana, tietenkin sen esitteen, mutta myös jonkun vapaamuotoisen ilmoituksen, että tämmöinen rokotekin sitten on täällä juuri tällä käynnillä, olisi tämä rokote. Ja voi laittaa, jos ei halua kehottaa heitä tulemaan terveystarkastukseen keskustelemaan, niin voi sitten vaan muuten laittaa vapaamuotoisen Vilma-viestin, että tämä rokote nyt on myös tällä käynnillä. Ja samalla kun kertoo, että tämmöinen terveystarkastus on muutoinkin. Eli se viestintä siitä rokotteesta on tärkeää jo ennen sitä tarkastusta. No sitten jos tarkastus on ollut ja vanhemmat tai huoltajat ei kuitenkaan tulleet ja on vähän epäselvää ja vaikeaa, että miten tässä nyt toimitaan. Meille tulee jonkin verran palautetta siitä, että osa terveydenhoitajista on sitten arka tekemään rokottamaan ja sitten, että miten sitten jatketaan. Niin, kuten sanottu, niin sitten jälkikäteenkin tärkeintä on tiedottaa sitä rokottamisesta. Ja sinne kotiin voi soittaa. Mitä kirjallista lupaa sinänsä, HPV ei ole mitenkään erityistä terveydenhuoltoa sinänsä, että täytyy saada kirjallisiin papereihin nimiä, mutta jollain tavalla sitä vanhempien kantaa, etenkin nyt kun siirrytään sinne viidennelle luokalle ja lapsi on entistä pienempi, niin pitäisi selvittää niin kuin se olisi joku toinen rokote tai joku toinen terveydenhuollon asia. Jos mihinkään viesteihin ei vastata eikä tiedä muuten tätä vanhempien kantaa, niin sitten kannattaa odottaa seuraavaan vuoteen ja arvioida tällöin sitä tytön kypsyyttä päättää itse sitä asiasta. Kyllä oikeasti se varmaan olisi tytön, jos me kaikki ajattelemme, että se on tytön parhaidun mukaista saada se rokote, niin olisi ehkä oikein, että häntä hetikin voitaisiin arvioida, mutta kun tällä rokotteella nyt ei tässä vaiheessa ole niin kiire, niin hyvin voi siirtää sen seuraavaan vuoteen ja sitä ehditään sitten, tyttö ehtii nähdä, miten, että muut on saaneet rokotteen tai ketkä on saaneet rokotteen tai muutenkin ottaa selvää sitä asiasta. Ja sitten seuraavana vuonna tyttö on jo vuoden vanhempi, niin sitten muutenkin se kypsyystasoarviointi, että ymmärtääkö hän tämän rokotteen, on helpompaa arvioida, siis hänen kypsyystaso. Mutta tärkeintä on tässä muistaa, että HPV-rokotuksen suhteen noudatetaan samaa linjaa kuin muidenkin rokotteiden kanssa. Tämä ei vaadi mitään erityisjärjestelyä sinänsä. Potilaslain mukaanhan pelisäännöt on ne, että lasta hoidetaan terveydenhuollossa yleensäkin vanhempien kanssa yhteisymmärryksessä siten, että lasta tulee kuulla hänen kehitystasonsa sen salliessa. Että jos lapsi pystyy arvioimaan tätä asiaa, niin silloin häntäkin täytyy siinä kuulla. Ja HPV-rokotus ei tosiaan ole erityistapaus. Jos vanhemmat sitten kerta kaikkiaan kieltää rokotuksen tai ei vastaa, niin terveydenhoitaja tarjoaa rokotetta ylemmillä luokkatasolla uudelleen. Ja jos terveydenhoitaja arvioi tytön olevan kypsä päättämään rokotuksesta, niin hän voi rokottaa tytön vanhempien kannasta riippumatta, ja ketään ei rokoteta tietenkään väkisin. Eli vastaisuudessakin tyttö sitten päättää siitä. Eli nämä on nämä pelisäännöt. Toki varmaan ihan valtaosassa tapauksia tilanne on hyvin, hyvin selkeä ja helppo, ja tietenkin muistakin syistä toivotaan, että vanhemmat tai huoltajat tulee sinne laajan terveystarkastukseen. No mitä uutta rokotteen tehosta, ehkä turvallisuudesta, väestön suojasta sieltä Skotlannista jo hiukan uutisoitiin viime keväänä. Elikkä skotlantilaistutkimuksen perusteella rokotukset ovat vähentäneet kaikkia kohdunkaulan epiteelin muutoksia ja kasvaimia riippumatta niiden vakavuusasteesta. Ja teho näyttäisi olevan noin 8% luokkaa tai jopa parempi, kun rokote annetaan 12-13 vuoden iässä. Ja tämä oli ensimmäisiä tämmöisiä varmoja näyttöjä juuri tämän rokotteen, jota me Suomessa käytämme, niin tämän tehosta väestötasolla. Ja tosiaan Skotlannissa meillä käytettävä rokote on ollut ohjelmassa jo vuodesta 2008. On ehditty seurata 7 ikäkohorttia ja tässä on nämä tehoestimaatit näiden lähisukulaisten aiheuttamien syöpäkasvaimien estossa. Eli tämä meillä oleva rokote kattaa noin 90% kaikista HPV:n aiheuttamista syövistä. Ja tämä on myös tästä samasta skotlantilaisesta tutkimuksesta. Lisäksi on tehty nyt tämmöinen tämän vuoden elokuussa, eli tässä kuussa on julkaistu Lancet-lehdessä tämmöinen tutkimus, jossa on yhdistetty eri tutkimusten aineistoja. On kerätty yli 60 miljoonan henkilön tiedot 14 maasta ja 65 tutkimuksesta 8-9 vuoden ajalta.
rokotusten jälkeen ja etsitty sekä HPV-infektioita, kondyloomia että vakavia syövän esiasteita. Ja paras teho on saavutettu, kun kattavuus on ainakin 50% ja kun on aloitettu useita ikäryhmiä kerrallaan rokottaen. Eli tavallaan ei ole aloitettu vain yhdenikäisistä, vaan esimerkiksi niin kuin meillä tehtiin, että siinä oli useita heti aluksi. Ja vakavat esiasteet ovat vähentyneet merkittävästi myös hiukan rokotusikää vanhemmissa. Nyt minulla on tässä kuva tästä tutkimuksesta. Eli tässä on nyt 4 eri ikäryhmää ja tässä on tämmöisen, näitä voisi sanoa, vakavien esiasteiden, nämä on SIN2+. SIN2 nyt ei ole vielä ihan aivan vakava, mutta sitten SIN3 olisi se vakavin esiaste ja sitten olisikin jo paikallinen syöpä ja sitten invasiivinen syöpä. Että nämä kaikki tästä SIN2:sta ylöspäin on tässä mukana. Ja ensin on nämä rokotusikäiset tytöt 15-19-vuotiaita, kun heitä on siis seurattu tässä alla, näkyy, että 5 vuotta on seurattu heitä, niin nämä sijasteet, tämä ykköstilanne, eli tuo vaakasuora katkoviiva tarkoittaa, että se olisi pysynyt tämä tautitaakka ennallaan, kun verrataan ennen rokotuksia olevaan tautitaakkaan. Eli se vaakaviiva siinä kuvaa sitä, että jos mitään ei olisi tehty, niin tautitaakka olisi ollut sellainen ehkä. Eli näissä rokotusikäisissä on selvästi nämä esiasteet ja syövät vähentyneet, ne on mennyt noin 40%. Ottaen huomioon, että kaikkia ei ole rokotettu, vaan niin kuin väestötasolla. Ja sitten vähän vanhemmissakin on selvästi jonkin verran laumaimmuniteettia, jonkin verran omia rokotuksiakin tietysti. Ja sitten tuolla vielä vanhemmissa 30-39-vuotiaissa nämä esiastemäärät on hiukan nousseet. Ja tässä niin kuin teoria on, että kun kaikki HPV:hen liittyvät syövät hiukan nousee, niin tämä on osa sitä kuvaa, että ne vaan on tässä nousussa ajan kuluessa. Eli selvästi tämä rokote tehoaa näihin. No sitten Suomessa on seurattu, on 7 vuoden seurannassa Suomessa melkein 18 000 tyttöä, jotka on rokottamattomia. Heiltä löytyi 10 HPV-liittyvää syöpää ja sitten on 9500 HPV-rokotettua ja heiltä ei löytynyt yhtään. Eli nämä on näitä tutkimusaineistoja, jotka kerättiin silloin, kun rokotetta Suomessa tutkittiin, niin nyt heitä on seurattu sitten 7 vuotta. Ja muiden syöpien ilmaantuvuudessa rokotetut ja rokottamattomat eivät eronneet, eli ne ei ollut mitenkään erityinen porukka, vaan niitä voi ne on niin kuin verrattavissa toisiinsa. Ja nämä on tosiaan julkaistu. Ja tuossa alempana on tämä Duodekin-lehden juttu, jossa suomeksi voi vielä lukea nyt sitten tästä HPV-rokotteen vaikuttavuudesta. Tästä jonkin verran meiltä vielä aina kysytään, että no estääkö se nyt oikeasti sitä syöpää, että eihän niitä syöpiä ole voinut vielä kellekään tulla. Niin nyt nämä on ensimmäisiä tosiaan tietoja siitä, että niitä syöpiä on näissä tämän ikäisillä jo sitten ehtii tulla. No mitä uutta turvallisuudesta? Sen jälkeen, kun rokote otettiin käyttöön, niin valmisteyhteenveto on lisätty rokotteen käytön myötä, immuunisolmukkeiden turvotus, allergiset reaktiot ja pyörtyminen. Ja sitten lisäksi on tehty todella paljon isoja väestötutkimuksia useissa maissa. On etsitty näillä molemmilla käytössä olevilla rokotteilla erilaisia sairauksia niin, että on aina verrattu rokotettuja ja rokottamattomia. Ja tässä kotimaisessa turvallisuustutkimuksessa, joka vuosi sitten julkaistiin, niin siinä on esimerkiksi katsottu 34 eri sairautta ja verrattu niiden yleisyyttä rokotetuilla ja rokottamattomilla. Tai sitten, että miten näiden sairauksien yleisyys on ajassa käyttäytynyt. Niin tässä tämä ensimmäinen on väsymysoireyhtymä täällä yläkulmassa. Sitten on tämä POTS, mitä Tanskassa HPV-rokotuksiin ehdotettiin liittyvän. Sitten tässä alhaalla on alueellinen tämmöinen regional pain syndrome, tämmöinen alueellinen kipusyndrooma, ja sitten on Guillain-Barré, eli tämmöinen halvausoireyhtymä, joka liittyy joihinkin infektioihin. Niin tässä näkee, että näiden sairauksien ilmaantuvuus on noussut, mutta se on alkanut, se nousi jo ennen rokotuksia, ja sitä tapa on myös pojilla. Et silloin on vaikea ajatella, että ne liittyisi tähän rokottamiseen. Et toistaiseksi mitään tautientiteettiä, autoimmunitautia tai muuta, jota me ajateltaisiin, että HPV-rokote aiheuttaa, niin sellaisesta meillä ei ole näyttöä. Nyt rokote on hyvin turvallinen ja erittäin laajasti käytetty. Myös tässä uudessa esitteessä on tietoa sekä näistä tavanomaisista haitoista, joita tähän todellakin kyllä liittyy, se pistokäsi,
kipeytyy, se mihin pistos tulee, niin se kipeytyy aika suurella todennäköisyydellä. Ja sitten tytöt ilmoittaa päänsärkyä, mutta myös rokottamattomat ilmoittaa päänsärkyä, että näiden muiden oireiden suhteen niin se, että se rokote sitä aiheuttaisi, niin on hiukan epäselvää, mutta pistokäden kipua tämä kyllä todellakin aiheuttaa. No sitten, kun me katsomme näitä rokotuskattavuuksia, niin aikaisempien kohorttien kattavuudet nousee yhä. Siellä on nyt ne 2002-2004 syntyneiden kattavuudet on yli 75%, tai noin 75% tällä hetkellä. Se on ihan hyvä, että he saa sen rokotteen, esimerkiksi jos aikanaan on kieltäydytty. Mutta silti kannattaa muistaa, että se teho on paras siellä nuoremmilla. Se vastainetuotanto on paras. Ja lisäksi sitten tietenkin 15 vuoden jälkeen, kun on täyttänyt 15, niin tarvii 3 annosta rokotetta. Ja rokote pitää ottaa ennen seksielämän aloittamista. Muuten osa siitä tehosta sitten tietenkin menetetään, jos joku näistä HPV-virustyypeistä on ehtinyt jo tarttua. Eli vaikka on parempi myöhään kuin ei ollenkaan, niin tosiaan kaikkein parhain on alussa, ajoissa. Ja sen verran voi sanoa, että tässä on englantilaisten materiaalia aiheesta, ja siinä sanotaan, että sen voi sitten hakea. Ja meilläkin voi sitten terveyskeskuksesta saada sen reseptillä senkin jälkeen, kun ei enää ole sitten koulussa esimerkiksi, mutta silloin se teho on jo tietenkin paljon huonompi ja tarvii 3 annosta. Ja näin 3 annoksen hinta esimerkiksi opiskelijalle on hyvin kallis, että nämä 3 annosta yhteensä on noin 600 €. No sitten on paljon tutkittu sitä ensinnäkin rokotteisiin liittyvää epäröintiä ja sitä, miten rokotteista vastaanotolla keskustellaan ja onko sillä merkitystä. Ja tässä on tämmöinen uusi tutkimus tältä vuodelta. Tämä on tehty Yhdysvalloissa, hiukan siitä New Yorkista pohjoiseen Uuden-Englannin alueella maineosavaltiossa. Ja tässä tämmöinen sosiologi kuunteli tämmöisiä vastaanottoja. Hänellä oli siellä mikrofoni, että hän ei vaikuttanut siihen. Itse hän kuunteli noin 75 nauhoitusta vastaanotolta, jossa keskusteltiin rokotuksista. Se oli 15 lääkäriä ja 5 terveydenhoitajaa, joita hän kuunteli. Ja sitten hän jaotteli ne, mitä hän kuuli, niin tällaiseen 3 eri ryhmään. Tässä alhaalla on hiukan ehkä vapaat suomennukset, mutta toisaalta myös vähän ehkä niin kuin meidän ohjelmaan sopivat. Eli kuinka paljon tätä auktoriteettia, tai miten sitä rokotetta, kuinka paljon auktoriteettia käytetään siinä, kun sitä informoidaan. Ja alhaisin on tällainen, että nyt olisi aika antaa nämä 2, tässä on nyt 2 muuta rokotetta, ja sitten olitteko te ajatelleet ottaa tämän HPV:nkin. Ja sarjaan nyt vaaditaan 2 annosta. Hyvin tämmöinen, en ota tähän itse kantaa, mutta tällaistakin olisi tarjolla, että sitä lääketieteellistä tai hoitotieteellistä auktoriteettia ei käytetä siinä juuri yhtään tai hyvin vähän. Sitten tämä keskimmäinen, kun hän jaotteli näitä, niin tämä keskimmäinen luokka on tällainen, että siinä sanotaan, että no jäljellä on sitten enää HPV-rokotus, ja sillä pyrimme ehkäisemään esimerkiksi kohdunkaulan syöpää. Sitä ei kannata pitää seksitautirokotteena, se on ennemminkin syöpärokote, joka estää useanlaisia syöpiä. Suosittelen sitä vahvasti. Ja tässä on tämmöinen niin kuin hyvin asiapitoinen ja kuitenkin suosittelee kyllä selvästi. Mutta sitten tämä viimeinen, jos käytetään paljon eniten auktoriteettia, niin tässä sanotaan, että tänään tulee sitten nämä rokotukset. On tärkeää, että annamme HPV eli papilloomavirusrokotteen, että tavallaan hyvin paljon niin kuin pidetään itsestään selvänä, että tätä rokotetta annetaan. Ja sitten kun hän katsoi rokotuskattavuudet, tai miten näitä käytettiin, niin auktoriteettia käytettiin hyväksi eri tavalla, eri rokotteen kohdalla ja HPV-rokotteen kohdalla vähemmän kuin muiden. Eli tätä alhaista auktoriteettia, tässä nyt on tarjolla jotakin, en tätä nyt sen kummemmin suosittele, niin sitä noin puolet, 51% HPV:tä koskien puhu tällä tavalla. Kun sitten muita rokotteita koskien, niin... No, se häviää sieltä. No joo, ei se mitään. Muita rokotteita koskien, niin tätä
tällä tavalla puhuttiin vain 19% tapauksista, ja sitten taas tätä korkeinta auktoriteettia käytettiin HPV-rokotuksen kohdalla vain 27%, mutta täällä muiden kohdalla 58%, eli tuossa on sitten noin prosenttierot tuolla lopussa. Eli tällä tämä sosiologi halusi sanoa, että tässä selvästikin on jotakin eroa, millä tavalla rokotteista puhutaan, ja se on ehkä se yksi syy, miksi rokotuskattavuus Yhdysvalloissakin tällä alueella, HPV-rokotuskattavuus ei ole samaa luokkaa kuin nämä muut. Tätä on tutkittu paljon ja aika paljon siihen, millä tavalla rokotteesta puhutaan, tietenkin vaikuttaa se, miten paljon itse tietää siitä rokotteesta ja sillä ehkäisevästä taudista. Tämä on ehkä vielä nyt tässä tärkeämpää kuin muiden rokotteiden kohdalla, koska tämä on kuitenkin uudemmasta päästä meidän rokotusohjelmassa tieto on ehkä kertynyt tässä matkan varrella näistä muista syövistä, silloin kun rokotusloma aloitettiin, muista syövistä ei juuri puhuttu ollenkaan ja niin edelleen. Minkä ne pallot hävisi siitä taas. Ja sitten muistutus tosiaan tänä syksynä, sen lisäksi, että siirrettiin tänne viidennelle luokalle ja jotakin uutta tästä rokotteesta tiedetään, niin tänä syksynä tietenkin rokotetaan myös ne kuudesluokkalaiset, muuten he jäisi välistä tässä ohjelmassa. Eli tänä syksynä rokotetaan kuudesluokkalaisille ensimmäinen annos ja keväällä kuudesluokkalaisille toinen annos ja sitten se viidesluokkalaisten seuraava annos tulee ensi syksynä ja sitten taas tietenkin rokotetaan uusia viidesluokkalaisia. Tuo poika siellä takana tarkoittaa sitä, että kyllä se poikien ohjelmakin siellä jo hiukan sarastaa, eli se, että mahdetaanko siihen saada se rahoitus, että se on kyllä mennyt asiantuntijaelimissä kaikissa eteenpäin ja sitä sinne budjettiin on ehdotettu, mutta se ei nyt ei vielä ole aivan varmaa, että jos pojille saadaan rahoitus tähän rokotusohjelmaan, niin se poikien rokotus alkaa sitten 2020, eli ensi syksynä. Oikein hyviä rokotuksia ja syksyä kaikille.